jos itse Kristus. Mulla ei ole oikein häävaatteita. Tässä vorrotti sen tää tässä ittiä vähän oikein hävettää. Kysäisin itseltään pääherralta, että onko se synti, jos äärimmäisessä köyhyydessäkin auttaa virka kiertolatiin. No, mitäs Joosefi täällä yksi? Kuka vain? Minä tuolle se yhden mua näissä hyntteissä elä. Totta kai tulee kuka vaan. Mitäs minä nyt tämmönen risainen äijän käppäinen ruohtisi tuolla? Ei auta vastaa harapide. Kuka vain? Saanko tässä esitellä Suomen tasavallan presidentti Ryysirannan Joosefi? Naamasta naamaan. Mutta ensi kerralla tapaatkin naamasta naamaan itse korkean oikeuden. Käräjillä tavataan.